Moikka! Mun nimi on Elina Aalto. Mä oon näyttelijä, juontaja ja esiintymis- ja vuorovaikutustaitojen valmentaja. Mä oon aloittanut näyttelemisen 9-vuotiaana, eli reilut 30 vuotta sitten. Ja valmennustyöt mä oon aloittanut lähes 20 vuotta sitten, samaan aikaan kun mä olin teatterikorkeakoulussa opiskelemassa näyttelijäksi. Mun mielestä kaikkein kiinnostavinta valmentamisessa ja näyttelemisessä on se näkökulman vaihto. Eli sen sijaan, että mulla olisi kaksi eri ammattia, niin mä tutkin esiintymistä, vuorovaikutusta kahdesta eri kulmasta. Sieltä näyttelijän, esiintyjän näkökulmasta ja sitten taas valmentajan näkökulmasta. Eli kysymys on ihan saman asian tarkastelusta kahdesta eri vinkkelistä. Mä oon valmentajana super innostava, energinen, iloinen. Mä tykkään aktivoida, osallistaa mun valmennettavia, sillä mä uskon, että harjoitusten kautta tehty oivallus jää paljon paremmin meidän kehoon, meidän mieleen, kuin sellainen, että jos mä olisin luennoinut vaikka tunnin sulle esiintymistaidoista. My Speaker Rhetoricissa mun mielestä parasta on se, miten se yhdistää tekoälyn ja ihmisen kokemuksen. Eli tämän tekoälyohjelman kautta me pystytään löytämään nopeasti asioita, tai huomataan tämän analyysin kautta nopeasti asioita, mitkä ehkä ihmiskorvalta ja silmältä jäisi huomaamatta. Esimerkiksi kuinka kovaa tai hiljaa me oikeasti puhutaan, käytetäänkö me paljon täytesanoja, onko meillä jotain semmoisia kummallisia toistoja, maneereja, mitä ei välttämättä heti muuten huomaisi. Sen lisäksi ihan yhtä tärkeää on se, että mikä ihmisen kokemus on toisen ihmisen puheesta. Eli mitä mä tunnen, kun sä esiinnyt mulle. Se on yhtä tärkeää, ja My Speaker Rhetoric yhdistää nämä kaksi asiaa. Ja tämä on aivan ainutlaatuista ja superkiinnostavaa myös näin valmentajan vinkkelistä. Mä olen yksi My Speaker Rhetoricin valmentajista, ja mulla on suuri ilo olla mun valmennettavien tukena matkalla kohti loistavaa esiintyjyyttä. Tuu mukaan! Moi!